Nämä kaksi herrasmiestä kohtavat toisensa jalkapallon viheriöllä lauantaina. Nyt on kuitenkin aika ottaa ensin henkinen yliote toisesta. On nimittäin tikan heitto kisan aika. Oletteko valmiit? Kyllä. Yes, lähetään. Mä säästin nää voimaa. Uffin ja lasin. Uitsi! Tiukille. Ei varmaan riittänyt. Albin Rasika, tikaheitto päättyi komeaan voittoon. Millaiset fiilikset? No, aika huikea. Miksi sä olit parempi tänään kuin Moskva? No, en ole parempi. Lauantaina kohtaatte toisenne jalkapallokentällä. Murskasiko tämä tikkakisa Moskun itseluottamuksen? Mitä luulet? No, ehkä vähän. Tuollahan virnuilee taustalla. Näyttää aika itseluottamus olevan edelleen korkealla. No, katsotaan sitten pelissä. miten muuten käy lauantaina? Kyllä mä uskon, että me voitetaan. Käy samalla tosti tikaheitossa.